Nyt meillä on sitten testissä tässä uusi tuote Turtlevaxilta, mikä on ajovaloumpioiden kirkastus- ja korjausliina niin sanotusti. Eli tämä puhdistaa ja sitten poistaa näitä tietynlaisia himmentymiä, mitä tässä lampussakin näkyy. Niin tämähän on perisynti suomalaisessa autoilussa. Äärimmäisen huonot ajovalot ja sitten niiden haastavuus saada ne kuntoon. Nyt me näytetään, miten toimii sitten tämä kyseinen tuote ja kuinka helppo se on tehdä. Pakkauksesta löytyy sitten sisältä tämmöiset liinat, millä tämä haalistunut pinta tästä pinnasta saadaan pois ja paremmaksi. Ja sen jälkeen sieltä löytyy sitten myös tämmöiset niin kuin siileriliinat niin sanotusti, millä sitten se pinta vielä suojataan sen jälkeen. Pyörivin liikkeen lähdetään sitten tekemään tästä uuden veroista tai ainakin parempaa. Tän näköistä tulee sitten tähän liinaa, eli poistaa todella paljon kaikkia jäämiä, mitä ajan kanssa on tullut. Annetaan se pieni hetki vaikuttaa siinä ja sen jälkeen sitten pyyhitään tää pois tästä. Eli nyt me aletaan sitten laittaa pinnoite tähän pintaan, mikä sitten suojaa tämän puhdistetun alueen. Eli silloin siihen ei pääse enää epäpuhtaudet tai muut, mitkä kellastuttaa sitä, esimerkiksi sitä umpioa. Tää levitetään ihan tähän hyvin yksinkertaisesti ja silloin saadaan suojaava pinta sille alueelle, mikä on puhdistettu jo. Nyt annetaan kuivua se rauhassa siinä ja sitten kun se on kuivunut, niin otetaan teipit pois ja nähdään se lopputulos, verrataan sitten vähän tohon, että mikä se on ollut aikaisemmin. Eli tässä me nähdään nyt sitten lopputulos. Se ei montaa minuuttia aikaa vie, mutta sillä saadaan siihen nähdä äärimmäisen hyvä lopputulos.